Kiitos, Päivi. Mun nimi on tosiaan Virpi Kalliokuusi ja mä työskennellen tuolla operatiivisen toiminnan ohjausyksikössä tällä hetkellä, siis tietopalvelut-osastolla. Ja OPER-yksikköhän on nimenomaan tekemisissä meidän kansallisten kantapalvelujen kanssa. Ja siellä rakennetaan paljon erilaisia sosiaali- ja terveydenhuollon yhteisiä niin kuin tietosisältömäärityksiä, toiminnallisia määrityksiä, erilaisia vaatimusmäärittelyjä kantapalvelujen käyttöä varten sosiaali- ja terveydenhuollon toimijoille ja heidän niin kuin käyttämiään asiakas- ja potilastietojärjestelmiä varten. Yksi osa sitä työtä on muun muassa kansallinen koodistopalvelutoiminta, johon päästään sitten tuossa vähän ajan päästä. Mut toimin siis siellä OPER-yksikössä erikoissuunnittelijana ja oikeastaan niin kuin terminologina. Taustani on nimenomaan tuolta yleisen kielitieteen puolelta, että minulla on lingvististä taustaa ja sitten olen toiminut terminologina jo aika monta vuotta. Katri toi tuossa omassa esityksessään hyvin esille terminologisen sanastotyön ja tämmöisen asiasanastopohjaisen ontologiatyön ja luokitustyön välisiä eroja ja yhtäläisyyksiä. Ja siinä työssä, mitä nyt erilaisessa sanastotyössä, niin kuin, mitä sanastotyössä tehdään, niin siinähän on tosi tärkeää, että käytetään niin kuin erilaisia tietolähteitä ihan itse sen sanastotyön tekemisessä. Mutta sitten tietysti sen sanastotyön tuloksena syntyy myös semmoisia tuotoksia, semmoisia sanakirjoja ja sanastoaineistoja, joita sitten niin kuin eri asiantuntijat eri ammattialoilla ja erikoisaloilla voivat hyödyntää siinä omassa jokapäiväisessä työssään. Ja mun ja Johannan tarkoitus olisi tässä lyhyemmässä esityksessä käydä läpi tiettyjä esimerkkejä niistä sanastoaineistoista ja sanakirjaaineistoista, joita tekin voitte toivon mukaan omassa niin kuin jokapäiväisessä työssänne käyttää. Ja mä ajattelin lähteä liikkeelle ihan tämmöisestä niin kuin perustietolähteestä ja sieltä yleiskielen puolelta. Ja puhua jonkun verran kielitoimiston sanakirjasta. Kuinka monelle teistä on tuttu kielitoimiston sanakirja? Ja nyt pitäisi nousta ylös sitten. Käsi ei riitä, että nostaa käden ylös. Pitää nousta ihan ylös seisomaan. Kuinka monelle on tuttu kielitoimiston sanakirja? Aika monelle. Hyvä. Mutta ei kaikille. Kuinka moni teistä sitten käyttää ihan aktiivisesti sitä työssään sitä kielitoimiston sanakirjaa? Päivi. Täällä. Kuinka moni... No niin, hienoa. Ja olisi pitänyt vielä kysyä, että kuinka moni käyttää sitä ihan ehkä viikoittain tai päivittäin. No, me esimerkiksi Johannan kanssa käytetään ja varmasti myös terminologit ja kieli-ihmiset ylipäänsä. Mutta se on ihan todella erinomainen tietolähde myös kaikille niin kuin sosiaali- ja terveydenhuollon asiantuntijoille, esimerkiksi ammatti-ihmisille. Varsinkin silloin, kun kirjoitetaan paljon tekstejä. Totta kai myös niin kuin puheeseen ja suulliseen viestintään, mutta erityisesti kirjoitettuun viestintään. Kyse on tosiaan Suomen yleiskielen sanakirjasta. Perustuu laajaan, jatkuvasti kartutettavaan nykysuomen sana-arkistoon. Yli 100 000 hakusanaa tällä hetkellä siinä. Mukana myös erikoisalojen termejä ja niille annettuja selityksiä. Ja ennen kaikkea siis kielitoimiston sanakirja tarjoaa tietoa sanojen merkityksistä, käytöstä, tyylisävyistä, taivutuksesta ja oikeinkirjoituksesta. Kaikkeen tähän voi saada tukea yleiskielen osalta ja myös aika monen erikoisalan termin osaltakin niin kuin apua ja tukea. Se on kielenhuollon asiantuntijoiden laatima tuolla kotimaisten kielten keskuksessa, Kotuksessa. Siellä on ihan sanakirjatoimitus ja siellä on myös tämmöinen niin kuin sanakirjaosaaminen, sanakirja-asiantuntemus todella vahvaa. Meillä täällä THL:ssä käytettävissä tämä kielitoimiston sanakirja tämmöisessä kielikoneen MOT-sanakirjastossa, mutta sehän on myös maksutta käytössä tuolla niin kuin kielitoimiston verkkopalvelussa. Ja katsotaan nyt, jos me päästäisiin vähän kurkkaamaan tätä täältä. Mä ajattelin, että me voitaisiin ottaa esimerkki muutamista semmoisista ehkä tähän toimijaverkostoonkin liittyvästä keskeisestä käsitteestä ja katsoa sitä, että
miten näitä on täällä kielitoimiston sanakirjassa käsitelty ja esitetty. Mutta mä aloitan ensin tämmöisestä niin kuin ihan yleiskielen sanasta kuin hoitaa. Oho, nyt tuli heti virhe. Noin. Ja te näette tässä, että täällä on niin kuin tämän keskeisen yleiskielen verbin osalta eritelty tietty määrä merkityksiä, ihan numeroituina siellä. Meillä on paljon näihin tiettyihin merkityksiin liittyen myös sitten ihan esimerkkilauseita, miten sitä hoitaa-verbiä käytetään eri konteksteissa, muiden sanojen yhteydessä. Sieltä löytyy tietoa myös tämmöisestä niin kuin arkityylisestä merkityksestä tuon kakkosnumeron alta. Hoitaa, tappaa, vaientaa, pahoinpidellä, saada pakkokeinoin toimimaan halutulla tavalla. Esimerkkinä gangsterit uhkasivat hoitaa todistajat, tämmöisenä arkikielisenä merkityksenä. Ja sitten meillä on toki täällä sitten myös katsotaan, jos mä saan tuosta, taivutustietoa tästä verbistä. Tämä siis tämmöisenä niin kuin yleiskielisenä esimerkkinä. Mutta mennään sitten katsomaan, että löytyykö täältä sanaa kuntoutus. Löytyy, mutta siinä on viittaus toiseen substantiiviin kuntouttaminen. Tämä tarkoittaa sitä, että kovin paljon merkitystä ei tässä avata, joten pitäisi mennä eteenpäin ja lähteä katsomaan esimerkiksi verbin avulla, löytyisikö tälle kuntoutussanalle jonkunnäköistä merkityksen kuvausta, sisällöllistä kuvausta. Parantaa jonkin kuntoa löytyy täältä. Sitä on kuntouttaa. Mutta sitten siellä on annettu myös tämmöinen erikoiskielinen merkitys. Varsinkin lääketieteessä saattaa vammainen tai vajaakuntoinen tavallisesti varsinaisten hoitotoimien päätyttyä fyysisesti, psyykkisesti ja sosiaalisesti mahdollisimman hyvään kuntoon. Tässä on nyt kuvattuna niin kuin yleiskielen sanakirjan näkökulmasta myös kuntouttaa verbin erikoiskielinen merkitys. Se voi toimia meillä niin kuin ammattialalla, kun me lähdetään miettimään, mitä kuntoutus esimerkiksi tarkoittaa, niin jonkunnäköisenä lähtökohtana. Se ei välttämättä riitä meidän erikoiskielisiin tarpeisiin, mutta on hyvä tietää, miten tämmöisessä yleiskielen sanakirjassa tämmöisen verbin niin kuin myös tämä erikoiskielinen merkitys kuvataan. Eli voi toimia tietynlaisena lähtökohtana. No sitten me voitaisiin katsoa vaikka semmoista sanaa kuin vammainen. Löytyy täältä. Kerrotaan, että sitä voidaan käyttää sekä adjektiivina että substantiivina. On annettu sille ikään kuin merkityksen kuvaukseksi kaksi synonyymiä, vammautunut ja invalidi. Tämä kertoo sen, että näitä tässä yhteydessä, tämän yleiskielisen sanakirjan yhteydessä, pidetään toistensa synonyymeinä. Onko asia sitten näin ihan oikeasti, niin se on ihan eri asia, mutta näin tästä lähtökohdasta lähtee meidän kielitoimiston sanakirja. Ja sitten on annettu erilaisia käyttöyhteyksiä sanalle vammainen. Sitten me voidaan katsoa, että löytyisikö täältä toimintarajoitteinen. Ei löydy. Onko toimintarajoite? Ei löydy. Meidän yleiskielen sanakirja ei vielä tunne ilmauksia toimintarajoite ja toimintarajoitteinen. Todennäköisesti ehkä voivat olla tulossa jossakin vaiheessa yleiskielen sanakirjaa, mutta ei tällä hetkellä. Tästä toivon mukaan saatte jonkunnäköistä kuvaa siitä, että minkälainen on tämmöinen laaja yleiskielen sanakirja tietolähteenä, millä tavalla sitä voi käyttää oman asiantuntijatyönsä tukena. Ihan siellä niin kuin tietysti kaiken yleiskielisen viestinnän, mutta myös sen oman ammattialan viestinnän niin kuin apuna ja siellä pohjalla. Mutta nähdään myös, että se ei riitä meidän erikoiskielisiin tarpeisiin välttämättä. Ja sen takia meidän täytyy mennä sitten katsomaan, että mitä muita lähteitä meillä mahdollisesti olisi käytettävissä. Ei sinänsä, niin kuin, että ne olisi ainakaan niin kuin tämmöisessä koneymmärteisessä muodossa. Ja siis tietysti sanojen niin kuin merkitysten kuvaukseen liittyy tietysti myös sitä tietoa, että mikä on jonkun yläkäsite ja mikä on jonkun alakäsite. Mutta se pitää osata lukea niistä
selityksistä, merkitysten selityksistä, jotka on kirjattu tuonne kielitoimiston sanakirjan kunkin hakusanan kohdalle. Et sieltä pitää osata lukea sitä, että minkälaisia tämmöisiä käsitesuhteita on olemassa. Kyllä niitä siellä on kuvattuna. Ei hirveän ilmiselvästi tietenkään käyttäjälle. No sitten jonkun verran erikoisalojen sanakirjoista ja termipankkeista. Meillähän on valtava määrä tämmöisiä aineistoja tietysti käytettävissä. Me ylipäänsä voidaan todeta tässä vaiheessa, että kaikki tämmöinen niin kuin sanakirja tai käsitetieto ja termitieto on meillä hajallaan erinäköisissä tietolähteissä. Ei ole olemassa mitään yhtä yksittäistä laajaa termipankkiaineistoa, joka sisältäisi kaikki maailman erikoisalojen termit ja käsitteet ja niiden niin kuin määritelmät tai selitykset. Et meidän täytyy turvautua erinäiseen määrään erilaisia tietolähteitä. Ja toivottavasti tietysti asiantuntijoilla on käytössään niin kuin riittävästi näitä tietolähteitä ja riittävän luotettavia. Et on osattu arvioida se, että mikä on tässä mun tarpeessani ja mun tilanteessani semmoinen paras mahdollinen tietolähde. Mutta katsotaan jonkun verran nyt kahta esimerkkiä täältä. Meillä on lääketieteen termit tietysti, joka esimerkiksi meillä THL:ssä on käytettävissä meidän sisäisessä intranetissä, Terhossa. Ja löytyy tosiaan Duodeckimin terveysportista tämä lääketieteen termit. On kyse siis tosiaan Duodeckimin niin kuin kokoamasta ja tarjoamasta lääketieteen eri erikoisalojen käsite- ja termitietoa sisältävästä laajasta termitietokannasta. Lähdetään katsoa, mitä täältä löytyy. Onko meillä kuntoutus mukana täällä? No löytyy ainakin 7 kappaletta, ja täältä rupeaa löytymään jo sitten tietoa siitä, että mitä kuntoutuksella tarkoitetaan nyt ainakin terveydenhuollon puolella. Jos ajatellaan, että on ehkä enemmän terveydenhuolto suuntautunut lääketieteen termit ihan nimensä mukaisestikin. Potilaan työkyvyn ja omatoimisuuden palauttamiseen tähtäävä toiminta sairauden hoidon aikana ja jälkeen. Ja sitten on vielä toinen merkitys. Rakenteen tai toiminnan synnynnäisten vajavuuksien, esimerkiksi vajaamielisyyden tai autismin lievittäminen. 2 eri merkitystä. Tästä lähtee liikkeelle lääketieteen termit silloin, kun on kyse kuntoutuskäsitteestä. Tai käsitteestä, ehkä tuossa pitäisi jopa ajatella niin kuin eri käsitteistä. Eri käsitteitä. Katsotaan, onko vammainen. Löytyy lääketieteen termeistä synonyymiksi annettu invalidi, henkilö, jolla on perinnöllinen tai hankinnainen, fyysinen tai mentaalinen vamma tai ominaispiirre, joka estää tai rajoittaa hänen osallistumistaan normaaliin elämään. Täältä alkaa löytyä jo semmoista niin kuin sisältöä varmasti tälle käsittelylle, joka olisi niin kuin suunnilleen oikean suuntaista ainakin. Tässä ensimmäisessä on tosiaan sanottu, että olisi vammaisen synonyymi on invalidi, mutta sitten invalidi on täällä erikseen omana käsitteenään. Ja sille on annettu omanlaisensa määritelmä. Henkilö, jonka toimintakyky on heikentynyt tavallisesti sairauden tai tapaturman vuoksi, erityisesti tuki- ja liikuntaelinten osalta. Nyt jää vähän epäselväksi, että onko nämä nyt sitten samaa käsitettä vai eri käsitettä. On selkeästi ensin sanottu tuossa ensimmäisessä, että nämä olisivat ikään kuin synonyymejä, ja sitten kuitenkin on otettu invalidi erikseen käsitteenä ja määritelty se omalla tavallaan. Tästä herää heti kysymyksiä, että mitä tämä tarkoittaa? Miten tämmöinen tieto pitää tulkita, jos käytetään tätä lääketieteen termit tietokantaa niin kuin oman työn tukena? Sitten me voidaan mennä katsomaan TEPA-termipankkiin, siis tämä on nyt TSK:n termipankki, josta Katri jo äsken puhui, niin katsotaanpa, mitä täältä löytyy. Kuntoutus. Yritän pienentää sitä tuohon vähän. Näkyykö edelleen? Joo. No nyt me löydetään täältä kuntoutus, sille ruotsinkielisiä vastineita. Meillä on määritelmä, hyvin samantyyppinen kuin Katilla oli äsken tuossa. Esimerkkiaineistossa on työ- tai toimintakyvyn ylläpitämiseen, parantamiseen tai palauttamiseen tähtäävä toiminta. Meillä on määritelmä, jossa on jo sisällä niin kuin viittauksia 2 eri muuhun käsitteeseen, työkykyyn ja toimintakykyyn. Meillä on samaa tietoa myös ruotsiksi, meillä on käsitekaavioita ja lähdetieto kertoo, että tämä on Kelan terminologisesta sanastosta. Tässä voisi olla kuntoutukselle tavallaan tietynlaista sisältöä, varsinkin jos tarkempaa sisältöä, joka auttaa eteenpäin. Ja varsinkin jos katsoo, että mitä kaikkea tähän
pitkään huomautustekstiin on kirjoitettu tämmöistä lisätietoa kuntoutuksesta. Katsotaanpa sitten vielä vammainen. Siitä löytyy myös oma käsiteartikkelinsa täältä Tepa-termipankista ja ensimmäisenä on sosiaalialan tiedonhallinnan sanastosta. Vammainen henkilö, vammainen ja sille oma määritelmä. Mutta ei puhuta mitään invalidista tässä. Ei sanota, että invalidi voisi olla vammaisen synonyymi. Tämä on huomio, kannattaa kiinnittää huomiota myös siihen, mitä ei sisälly näihin käsitetietoihin. Et tästä nyt ainakin pitäisi mun mielestä tulkita, että tämän sosiaalialan tiedonhallinnan sanaston mukaan vammainen ja invalidi eivät ole samoja asioita. Sitten me voidaan katsoa myös toimintarajoitteinen. Löytyy toimintarajoitteinen, joka on muusta tuommoisesta EU:n isosta termipankista, mutta löytyy toimintarajoitteinen henkilö, joka on myös täältä sosiaalialan tiedonhallinnan sanastosta, ja sille on oma määritelmänsä. Nyt me ainakin tiedettäisiin tämän sanastoaineiston perusteella, että vammainen ja toimintarajoitteinen henkilö on kaksi ihan eri käsitettä. Ne on määritelty omina käsitteinään, niillä on erilaiset määritelmät. Tuosta äskeisestä lääketieteen tietokannasta niin tein myös kokeeksi haun toimintarajoitteinen tai toimintarajoite. Ei ole mukana myöskään siellä. Eli lääketieteen termit tämmöisenä erikoisalan sanasto- tai sanakirjalähteenä ei sisällä tietoa siitä, että mitä tarkoitetaan toimintarajoitteilla tai toimintarajoitteisella henkilöllä. Mutta sen sijaan meillä nyt on ainakin sosiaalialan tiedonhallinnan sanasto, joka ottaa kantaa tähän jollain tavalla. Se, että onko tämä nyt ikään kuin riittävällä tasolla oleva kuvaus näistä käsitteistä, niin mä en osaa ottaa siihen kantaa, koska en ole näiden niin kuin asiantuntija missään nimessä. Mutta tätä voisi asiantuntijoiden kanssa käydä läpi ja keskustella siitä. Että ollaanko niin kuin oikealla tasolla silloin, kun katsotaan, mitä tässä sosiaalialan tiedonhallinnan sanastossa näistä käsitteistä on ilmaistu. Meillä on toki sit paljon muitakin erikoisalojen termipankkeja käytössä Suomessa. Esimerkiksi valtioneuvoston kansliassa tuotettu Valter, joka sisältää sitten siellä kansliassa ja muualla valtionhallinnassa laadittuja määritteleviä sanastoja. Meillä on esimerkiksi myös tieteen termipankki, jota voi käyttää. Tämä on ihan verkossa maksutta käytössä. Sisältää Suomessa harjoitettavien tieteenalojen erikoissanastoa, erikoistermejä ja käsitteitä. Ja sitten tietysti esimerkiksi meillä on THL:ssä sisällä käytössä tämä MOT-sanakirjasto, jossa on paljon erikoissanakirjoja, ja ne toimii myös niin kuin asiantuntijoiden jokapäiväisen työn apuna ja tukena. Sitten mä kokosin tähän seuraavalle kalvolle vielä ehkä vähän kertauksen vuoksi näitä sanastoja tiedonhallinnan tarpeisiin, kun tämä tietojärjestelmien välinen semanttinen yhteentoimivuus ja ylipäänsä tietojen siirtäminen mahdollisimman niin kuin yksiselitteisessä, yhteisesti ymmärrettävässä muodossa, myös koneiden selkeästi ja yksiselitteisesti ymmärtämässä muodossa, niin minkälaisia sanastoja tämmöisiä tarpeita varten tehdään, niin meillä on tämä sosiaalialan tiedonhallinnan sanasto, josta on jo paljon puhuttu ja löytyy tosiaan sekä erillisenä PDF-julkaisuna että Tepa-termipankista, Kelan terminologinen sanasto, sama juttu, julkaistu erillisenä PDF-julkaisuna, että kaikki käsitetieto löytyy myös Tepa-termipankista. Meillä on ollut tänä vuonna meneillään tämmöinen valtiovarainministeriön sanastohanke Tietotermit-sanasto, joka kokoaa laajasti ihan yleisiä tiedonhallinnan keskeisiä peruskäsitteitä. Se julkaistaan tuossa ensi viikolla ja tulee käytettäväksi tuonne Kansalliskirjaston Fintopalveluun. Meillä on paljon asiasanastoja, Johanna kertoo niistä kohta lisää. Ja meillä on tosiaan tämä julkishallinnon ydinsanasto, josta Kati jo puhui. Mä en mene niihin nyt sitten sen enempää. Sitten meillä on toki muita käsitetiedon lähteitä, vaikka kuinka paljon. Meillä on tosiaan erilaiset niin kuin lait, säädökset, koko lainsäädäntö on täynnä tietysti. Ja niin kuin Kati sanoi, niin usein valitettavasti jopa yhden lain sisällä aika ristiriitaisestikin saattaa olla käsiteltynä yhtä ja samaa käsitettä tai termit vaihtelee niin paljon sille samalle käsitteelle, että ei voi niiden termimuotojen perusteella ehkä tietää, että onko sitten loppujen lopuksi kysymys samasta asiasta vai ei. Ei osata ehkä siinä lain valmistelussa tai lain kirjoittamisessakaan pitäytyä riittävän tarkasti semmoisiin niin kuin yksiin
valittuihin termimuotoihin. Meillä on määräyksiä, suosituksia, oppaita ja muita julkaisuja, jotka saattavat sisältää tämmöisiä omia sanasto-osuuksiaan. Usein niissä tietysti käsitteet määritellään vain sen kyseisen julkaisun tai sen kyseisen lainsäädöksen määräyksen näkökulmasta. Silloin ne toimii niin kuin ne käsitteiden määritelmät apuna sen kyseisen julkaisun niin kuin tulkitsemiselle. Ja eikä usein oteta niissä määrittelyissä huomioon sitten sen käsitteen käyttöä laajemmin sen ikään kuin sen julkaisun kontekstin ulkopuolella. Meillä on sitten tietysti paljon myös organisaatioiden verkkosivuilla erilaista sanastoaineistoa. Kantasivulta löytyy kantasanasto, joka on tällä hetkellä kyllä valitettavan vanhentunut, ja uusi tämmöinen ajantasainen kantasanasto on parhaillaan valmisteilla. Meillä on esimerkiksi näitä eriarvoisuuteen liittyviä käsitteitä THL:n sivulla. Katsotaan, löytyykö he? Aha, tuli heti tietoturvaongelma, ei mennä sinne. Alueuudistussivulla on sote-sanasto. Ei kun nyt tämä, minulla on varmasti sitten väärät viittaukset, täytyy korjata. Mutta tästä sote-sanastostakin on tällä hetkellä tosiaan STM:ssä käynnissä uusi sanastohanke, jossa on tarkoitus koota näitä sote- ja maakuntauudistukseen liittyviä keskeisiä käsitteitä, määritellä ne ja antaa termisuositukset. Sille on todella niin kuin tarvetta tällä hetkellä. Tästä voisi sitten Johanna jatkaa. Kuuluukohan tämä? Ei taida kuulua. Okei. Eli mulla on esimerkkeinä kaksi ontologiaa, yleinen suomalainen ontologia YSO ja terveyden ja hyvinvoinnin ontologia TERO ja sitten hoidokki asiasanasto. Ja Katri jo mainitsikin sekä YSOn että TEROn omassa esityksessään. Ne molemmat löytyy tuolta Kansalliskirjaston Finto-palvelimelta. Ja YSO on laaja ontologia. Sen sisältää monen eri tieteenalan termejä. Ja TERO sitten taas on THL:n ylläpitämä aiheontologia, ja se sisältää etupäässä terveyteen, lääketieteeseen ja osin myös sosiaalialan käsitteitä. Ja kun tällaista aiheontologiaa tai erikoisontologiaa lähdetään rakentamaan, niin se tapahtuu useimmiten yhdistämällä jonkun alan asiasanasto YSOon, antamalla niille asiasanaston käsitteille yläkäsitteitä ja muita suhteita YSOsta. Ja TEROa tehtäessä YSOon on yhdistetty osia FinMESistä ja noin kymmenesosa eli laajasta lääketieteen sanastosta. Entisen STAKESin STAMEita, sitten EU-yhteistyönä tehty terveyden edistämisen sanasto ja Työterveyslaitoksen asiasanasto lukuun ottamatta aineiden kemiallisia nimiä. Sitten kurkataan tuonne Finto-palvelun puolelle. Tästä löytyy nämä ontologiat ja muut aineistot, joita täällä on. YSO löytyy täältä yleisten alta, samoin koko ontologia. Ja TERO sitten puolestaan tuolta luonnontieteiden ja lääketieteen alta. Täältä oikean yläreunan hakulaatikosta voi etsiä näitä ontologioiden käsitteitä. Voi valita hakukielen, millä hakee, ja sitten yhden tai useamman ontologian, joista hakee, tai vaihtoehtoisesti kaikista. Ja jos on kiinnostunut vain yhdestä tietystä ontologiasta, niin voi sitten täältä listalta valita sen ja mennä tarkastelemaan suoraan sitä. Mä avasin tästä nyt tuon TEROn. Ja täältä voi myös tällä haulla hakea käsitteitä. Mä tämän diabetes-termin tähän esimerkiksi. Ja valitsen tuosta tuon TERO-käsitteen. Jolloin saadaan tähän näkyviin TEROssa olevan diabeteskäsitteen tiedot, nähdään sen yläkäsite, alakäsitteet, assosiatiiviset käsitteet, eli siihen läheisesti liittyvät käsitteet ja ohjaustermit. Ja yksi hyöty näistä ontologioista on tosiaan se, että yhdestä käsitteestä käytetään yhteisesti sovittua termiä, joka on tässä tämä diabetes, eikä esimerkiksi kansankielinen sokeritauti tai latinankielinen diabetes mellitus.
Mun täytyy nyt tunnustaa, että mä en ole tätä itse kokeillut ruotsiksi. Katsotaan, mitä tapahtuu. Yläkäsitteet ja alakäsitteet on ruotsiksi, mutta sitten nämä assosiatiiviset käsitteet ei kaikki ole osaan. Joo, ole hyvä, ja tähän voi tosiaan tutustua ihan vapaasti. Ja Teroa käytetään julkarissa THL:n sisältöjen asiasanoituksessa ja sitten myös THL:n aineistoeditorissa muuttujien kuvailussa. Mä avasin nyt tästä kalvolta tuon julkarin linkin. Täältä löytyy STM:n hallinnonalan julkaisuja. Ja niitä voi hakea täältä vasemman yläreunan hakulaatikosta vapaatekstihaulla tai sitten asiasanoja selaamalla täältä oikean reunan linkkilistasta. Mä klikkaan nyt tätä asiasanat-linkkiä, jolloin saadaan näkyviin aakkosittainen asiasanalista, josta voi sitten valita halutulla kirjaimella alkavan asiasanan. Mä klikkaan tuota K-kirjainta, jolloin saadaan näkyviin lista niistä asiasanoista, joita on käytetty näiden julkaisujen asiasanotuksessa. Ne jatkuu tuonne seuraavalle sivulle. Ja sitten tästä valitsemalla jonkun tietyn termin, nyt kaamosmasennuksen, saadaan näkyviin ne julkaisut, joissa on käytetty sitä kaamosmasennustermiä asiasanana. Niitä löytyy 6 kappaletta. Ja sitten avaamalla sen jonkun tietyn julkaisun, päästään tarkastelemaan tämän yhden julkaisun tietoja. Jos vielä asiasanoissa pysytään, niin täältä avainsanat-kohdasta nähdään kaikki ne asiasanat, joita on käytetty tämän julkaisun kuvailussa. Ja sitten vielä tuosta Teron ylläpidosta, niin siinä ollaan nyt siirtymässä THL:n ylläpitämään termieditoriin. Tässä on kuvakaappaus siitä, miltä Tero näyttää siellä termieditorin sisällönhallintapuolella. Et näkymä on aika samanlainen kuin tuolla Fintopalvelussakin. On ensisijaiset termit, vaihtoehtoiset termit, assosiatiiviset suhteet. Ja sitten hoidokki asiasanastosta. Tämä on tyypillinen asiasanasto. Se on sairaanhoitajien koulutussäätiön erikoissanastonäyttöön perustuvan hoitotyön edistämiseksi, ja sitä käytetään hoitotieteellisten julkaisujen kuvailun ja tiedonhakuun. Ja täältä löytyy yläkäsitteet, rinnakkaistermit ja alakäsitteitä näille käsitteille. Ja tämä perustuu Medical Subject Headings-asiasanastoon ja hoitotyön käytännön kansainväliseen luokitukseen. Katsotaan sitäkin vielä pikaiseen. Täältä voi valita suomen, ruotsin tai englanninkielisen sivuston. Mä avaan tämän suomenkielisen. Ja täältä voi sitten hakea joko asiasanalla näitä asiasanoja tai selata näitä 10 eri aihealuetta. Ja tästä ihan esimerkin vuoksi nähdään näkövammaisuus ja sitten yläkäsite näkö, sen yläkäsite aistiminen, sen yläkäsite terveys. Ja täällä on sitten ruotsin ja englanninkieliset vastineet ja rinnakkaistermi sokeus täällä alhaalla. Ja sitten Virpi jatkaa vielä koodistopalvelusta. Kuuluukohan nyt? Jep. Tosiaan muutama sana vielä meidän kansallisesta koodistopalvelusta, joka tuli tuossa jo alussa mainittuakin. Eli siellähän tosiaan julkaistaan kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon niin kuin valtakunnallisesti yhtenäiset tietorakenteet. Tietorakenteet on tässä nyt käytetty tämmöisenä niin kuin yleisterminä, yläkäsitteenä, joka kattaisi
erityyppiset tietosisältörakenteet silloin, kun jollekin niin kuin terveydenhuollon toiminnan alueelle laaditaan niin kuin määritys siitä, että mitä tietosisältöä, mitä erilaisia tietotyyppejä pitää sinne potilastietojärjestelmään esimerkiksi tallentaa vaikkapa diagnooseista tai rokotuksista tai muista. Niin sille luodaan tämmöinen niin kuin yhtenäinen tietosisältörakenne ja myös esimerkiksi toimintakyvylle on nyt valmisteltu ja laadittu, julkaistu tämmöinen oma tietosisältömallinsa ja tietosisältörakenteensa, jonka mukaan sitä toimintakykytietoa tulisi sitten jatkossa kirjata siellä paikallisissa järjestelmissä, ja jonka mukaisesti me saadaan myös sitä tietoa vietyä sieltä paikallisista järjestelmistä meidän yhteiseen kantapalveluun, vietyä asiakirjoja sieltä sen niiden rakenteiden mukaisesti, ja myös sitten hyödynnettyä sieltä kantapalveluista ikään kuin takaisin sinne paikalliselle tasolle, tai jaettua sitä tietoa sitten muihin tarkoituksiin. Tietorakenteet pitää sisällään myös erilaisia lomakerakenteita, valtavan määrän luokituksia, siellä on myös muutamia nimikkeistöjä, on tämmöisiä teknisempiä koodistoja, on myös organisaatiorekisterit, sosiaali- ja terveydenhuollon sote-organisaatiorekisteri esimerkiksi, tai itsenäisten ammattiharjoittajien rekisteri, joka on julkaistu siellä koodistopalvelimella. Ja tämä palvelinhan kulkee nimellä yleensä CODE-server, sen teknisestä ylläpidosta vastaa Kela, THL vastaa tästä koodistopalvelutoiminnasta, kaiken kaikkiaan tästä asiantuntijatoiminnasta, joka tarvitaan niin kuin näiden erilaisten tietorakenteiden niin kuin valmisteluun, hyväksymiseen ja julkaisemiseen. Meillä tietopalvelutosaston johtaja tekee ihan tämmöisen niin kuin viranomaispäätöksen siitä, että mitä tietorakenteita tuolla koodistopalvelimella julkaistaan. Me voidaan tätäkin nyt vilkaista tässä nopeasti. Tämä on varmastikin monelle teistä tuttu. Mutta tosiaan tätä kun selaa, niin täältä löytyy Jossun jonkun näköistä tietorakennetta. Sieltä löytyy muun muassa nämä Duodecimin FinMesh asiasanastot itse asiassa. Siellä on erilaista potilastiedon arkistoon liittyvää luokitusta ja koodistoa. Siellä on esimerkiksi tämä ensialkunen on kaikki ensihoidon tietosisältö määrityksiin liittyvät niin kuin rakenteet ihan luokituksineen päivineen. Ja sieltä löytyy vaikka suun terveydenhuollon tietosisältörakenteet ja luokitukset. Ja sieltä löytyy myös ICF. Eli katsotaanpas nyt, missä se sitten on. Heidi, milläs nimellä? Se on THL-alkunen. Joo, en mä muistanutkaan enää, mutta löytyy jostain täältä, missä on THL-alkuset. Meninkö ohi jo? Tässä. THL-ICF-toimintakykykäsitteiden luokitus. Tämä on nyt yksi semmoinen keskeinen kansalliseen, valtakunnalliseen käyttöön tarkoitettu luokitus, joka on julkaistu täällä koodistopalvelimella ja joka on sitten kaikkien tietojärjestelmätoimittajien ladattavissa täältä ihan maksutta ja hyödynnettävissä niissä potilastietojärjestelmissä tai asiakastietojärjestelmissä. Ja sitä myöten se tulee sitten sieltä tietojärjestelmistä myös ammattihenkilöiden käyttöön eri organisaatioissa. Meillä on tosiaan julkaistu yli 600 tietorakennetta tuolla koodistopalvelimella, ja tarkoitushan on todella niiden avulla sitten saada tätä asiakas- ja potilastiedon kirjaamista määrämuotoiseksi, rakenteiseksi, jotta se palvelee tietysti siellä niin kuin paikallisella tasolla mahdollisimman hyvin tämmöisen yhtenäisen kirjaamisen perustana, mutta myös se arkistointi ja käyttö kantapalveluissa mahdollistuu sitten näiden tietorakenteiden avulla, ja myös antaa mahdollisuuden erilaiseen toisiokäyttöön. Mutta koodistot on myös käsite- ja termitiedon lähteitä. Vaikka sieltä ei samalla tavalla ehkä löydy käsitteiden määritelmiä kuin mitä sanastoista, terminologisista sanastoista tai termipankeista löytyy, mutta siellä on valtava määrä erilaista käsite- ja termitietoa. Kun se meidän aineisto on noin laaja ja sitä valmistellaan niin kuin eri asiantuntijaryhmissä, niin on itse asiassa aika luonnollista, että me ei olla kyllä semmoisessa tilanteessa, että me oltaisiin pystytty esimerkiksi välttämään päällekkäisyyksiä. Meillä saattaa olla sama käsite eri luokituksissa, hieman eri nimellä ja hieman eri kuvauksella. Että se niin kuin harmonisoinnin ja yhtenäisyyden niin kuin varmistaminen tuommoisen niin kuin
tietorakennemäärän kanssa on aikamoinen haaste. Että siihen tietysti pyritään, mutta meillä on myös sitten erilaisia tarpeita, joihin saatetaan joutua tekemään niitä, myös niiden samojen käsitteiden niin kuin luokituksia hieman eri tavalla. Siitä syntyy myös semmoista niin kuin tietynlaista päällekkäisyyttä siellä. Toivotaan tietysti, että siellä ei ole ihan suoranaisia ristiriitoja. Mutta tämä ehkä tässä nyt tältä erää näistä sanastoaineistoista ja sanakirja-aineistoista ja niiden hyödyntämisestä asiantuntijatyön tukena. Olisiko teillä tähän liittyen jotain kysymyksiä? Kiitoksia teille.